Hyvät naiset ja herrat, nyt toivotetaan tervetulleeksi illan vieras. Ja nyt studio on saapunut vieraaksi. Viime sunnuntaina BB-talosta hädetty Susanna Inreen. Tervetuloa. Kiitos. Mitkä on tällä hetkellä fiilikset, kun oot nyt muutama päivä ehtinyt ole ulkomaailmassa sen BB-taloelämän jälkeen? Mitkä on tunnelmat? täytyy myöntää, että kyllä mä oon ollut ihan töttöröö, että, että, vaikka mä oon ollut kotona maanantaista lähtien, niin, niin tuota, no se maanantai oli ihan, ihan työpäivä, että siinä oli aamu, koko aamu päivään asti haastatteluja ja sitten mä olin vielä illalla suorassa lähetyksessä siellä talolla ja tota, pääsin siis kotiin vasta Vasta siinä jälkeen yhdeksän illalla, että tiistai meni aivan sillä ihan vaan niin kuin mä pyörin kotona. Itse asiassa mä en ole vieläkään purkanut mun matkalaukkua. Okei, että ne on purkamat vielä. Sen verran tässä on mennyt, mutta tota, onneksi mä olin varautunut tähän, että kun tietenkin kun äiti ja pienen pojan, pienen pojan tota äiti lähtee tollaiseen kisaan, kisailemaan, niin tota, hän järjestää kaiken niin, että jos siellä saisi pelata loppuun asti, niin tota, asiat on pulkassa, että, että, tota, että sillä, siinä mielessä ei ole ollut mitään työkiireitä eikä sellaisia armottomia velvoitteita, että koko ajan tietysti on äidin velvoitteet ja niin poispäin, mutta, tota, mutta, että on pystynyt olemaan ja kunnioittaa sitä tunnetta, että kun tuollaisesta suljetusta tilasta tulee ulkomaailmaan, niin siellä on ensinnäkin kokenut ihan järisyttävän paljon tunteita, niin kuin mulle valitettavasti vielä kaikille kukkuraksi sitä lapattiin ihan, ihan tota noin, niin armottomasti selkävääränä, kiitos vaan Claudia Even, ja, ja, tota, ja silloin kun näin, että Claudia Eve on talossa, niin tiesin heti, että no voi harmi että Claudia evenkaa oli sattunut siviilissä semmoinen, semmoinen vastoinkäyminen, että hän oli mennyt hölisemään hyvälle ystävälleen Petri Voutilaiselle seitsemän päivää lehdelle sellaisen asian, minkä mä olin hänen, äh, tota, Claudia Evelle 5. kesäkuuta, niin siis mä olin kertonut 6. kesäkuuta sen hänelle, ja sitten hän oli mennyt vuotamaan sen seitsemän päivää lehdelle, ja mä, tietenkin mä olin täysin tyrmistynyt siitä asiasta, että kukaan, ei kukaan ystävä, sellainen vielä, joka pyytää, että mä lähtisin hänen kanssaan syksyllä niin kuin tähtäimenä pikkujoulukeikat, tehtää kahden naisen hulvaton ilottelu. Se oli siis todellakin hänen idea. Mä sanoin, että katsotaan, katsotaan ja, ja tota, funtsitaan ja, ja riippuu paljon myös tekstistä, että mitä saadaan aikaiseksi ja näin. Niin tota, mitä ne on luvannut, mutta silloin kyllä tiesin, kun kuulin tämän vaikka mulle ei tämä Petri Voutulainen kertonut, kuka se on, niin johtihan ne äh, tota, jäljet nopeasti sylttytehtaalle, koska mä en ollut kenellekään muulle avautunut tästä asiasta. Ja mä ajattelin vaan, että se on, totta kai me, mä luulin, että me oltiin ystäviä, mutta siinä hetkenä mä tajusin, että me ei olla ystäviä. kukaan, ei edes kaveri tai joku, jonka sä tunnet, jolle sä kerrot, että dig dig, avain näin sä et kerro tollaisia asioita. Niin sinne se oli vaan vuotanut ja mä jouduin vähintään kymmenen kertaa tälle Petri Voutilaiselle tilittää. Mulla on Facebookissakin vielä nämä viestit tällaiset, että ei pidä paikkaansa, että ihan paskaa ei pidä paikkaansa, että lopeta mun ahdistelu. Ja, ja kyllähän tämä linja on jatkunut, että tyrmistyksekseni tuossa kun odottelin, odottelin tota noin, niin käytävällä, niin kuulin ton edellisen speakin, missä kerroitte, että, että on Seiskan kannessa. Ja ajattelin, että ei ole todellista. Mä oon tehnyt niin tänään koko päivän töitä. Mä en, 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 ollut nähnyt enkä kuullut tuosta seiskasta. Mä oon katsonut viimeksi puhelintani aamu yhdeksältä. Että se tuli ihan yllätyksenä. Tuli ihan, ihan puskista. Nyt täytyy sanoa, että täältä studiosta oven takaa kuului tämä tieto, että on kannessa. Ja ajattelin, että what the fuck. Ja, ja siinähän mä nyt näköjään oon joo. Ja, ja Mutta onhan toi, niinku, toi, varmaan ihan hirveetä niinku, nähdä itsensä. Niinku kaikki tietää, minkä, mikä, mikä tuon lehden arvo on ja sitten näkee itsensä siinä kannessa. Niin bimbo de fiilis siitä tulee? toi on ihan törkeetä. Että, et mä oon nyt koht vuoden verran kattonut tota, niinku, kamalaa tykitystä ja pelkkää paskaa. Että, eihän siellä ole mitään dokumentoituja kuvia edes, edes meikäläisestä, että et, tota, kaikkea tämmöistä, että pumminu, drinksuja ja... Mitä kaikkea siellä on ollut, niin ei ole mitään, siis, niin kuin, jos tuommoista väittää, niin pitää olla valokuva todisteeksi. Onko nämä kaikki niin kuin, sit tullut samalta toimittajalta? Nää? Kaikki. Siis ja. Sehän tässä onkin just mielenkiintoista. Ja, ja Jori, Jori Kopponen tuolla BB-talossa antoi mulle just hyvän vinkin, että tuommoinen että systemaattinen val, val, valehtelu, mitä tuo lehti harrastaa Petri Voutilaisen johdolla, niin nyt pitää kerätä ne kaikki uutiset ja... Ja siinä, siinä on jo semmoinen litania näyttää oikeudessa, että tota, tämä on tämmöistä systemaattista mun mustamaalaamista, että tämän on nyt ihan oikeasti loputtava. Että, että jotenkin mä oon, mä oon vielä jaksanut jonkin aikaa silleen vaan kohautella olkapäitä, että, että ihan hirveetä sontaa, että kuinka toi kehtaa toi seiskään. Sitten mä, ällistyttävintä on se, että on ihmisiä, jotka uskoo tota. Mm. Mä luulin, että siis kun mä oon lukenut tuota lehteä, mä hädin tuskin pystyn pitämään sitä käsissä, kun se mun mielestä jo haisee ja, ja tuntuu niin kuin käsissä likaselta. Niin tota, mä oon aina ajatellut silleen, että no joo, mikä, mitenköhän tämä menee oikeasti, mikä on totuus. Mutta sitten mä huomaan, että on ihan hirveästi ihmisiä mun ympärillä, jotka uskoo noihin mm. juttuihin. Niin mitä muuten lukee tällä hetkellä siellä kannessa, kun teillä on se lehti sillä puolella, niin mitä siellä oikein on otsikoina? Että Susannan juominen rikkoi perheemme. No sehän se voi pitää paikkaansa, koska A mä en juo, B mä en ole juonut. Niin, esim. BT-talossa sä et taisi juoda no, paljon yhtään. No en, koska mä en juo. Niin. Niin. Niin ja täällä on sitten Seiska-lehdessä oh. kerrottu kannessa, että sun ex-miehes Tomi on tästä näin tilittänyt seitsemän päivää lehdelle, niin mitä sä oot tästä mieltä, että ootko kuullut Tomilta tämmöistä? Mä kuulin Tomilta kesällä, kun oli ollut kuulla, mä en ole itse nähnyt tätä, koska mä en todellakaan pidä tuosta lehdestä, mm. mä en sitä lue missään, en kampaile, mä oon kieltäytynyt aina. Kun mä sanonut, jotain hömppää, niin sitten ne kantaa seiskamalle, että ei nyt noin hömppää, mm -hmm. <laughs> että tota, et, et, et mä en ole koskaan ollut seiskallukija. Niin tota, mä kuulin, että kesällä oli ollut joku tämmöinen juttu, jolla mä tietysti samantien soitin mun eksmiehelle, että mitä helvettiä, mistä sä puhut? Niin sitten se sanoi, että olisit kuullut, mitä toimittaja sanoi mulle. Sitten mä, hän kertoi mulle, mitä toimittaja Petri Voutilainen oli hänelle sanonut, silloin mä tajusin, että Juuri joo. Näin saadaan provosoitua ihmiset sanomaan mitä tahansa. Eli Jallis Harkimo oltiin, oltiin saatu provosoitua keväällä sanomaan sen, mitä hän sanoi. Ja sitten mun, mun eksmies on provosoitu, provosoitu sanomaan toi, koska toi ei vaan pidä paikkaansa. Mm. että toi ei niin kuin ole totta. Sitten mä ajattelin, että BP-talo varmaan näyttää nyt semmoisen kuvan meikäläisestä, kun se kuitenkin on vähän tuommoista niin dokumenttia, että se tulee joka päivä ja sitten äh, aika paljon ihmisiä on, jotka, joilla näkyy se 247. Niin sitten näkevät ainakin, minkälainen mä oikeasti on niin, ja mennään sitten vähän iloisempiin aiheisiin, nimittäin millainen toi BP oli kokonaisuutena kokemuksena, ja se ei varmaan ollut kuitenkaan ihan niin iloinen kuin odotit, nimittäin siellähän tuli kärhämää sun ja Claudia Even välille, niin oliko se sitten sitä, mitä sä odotit? Osa osasit vähän odottaa sitä, että Claudian kanssa saattaisi mennä napit vastakkain? No en mä sitä odottanut, koska mä olin itse päättänyt niin, että aha, Claudian täällä, selvä, linja jatkuu, mä en hänelle kerro mitään, sydäntä särkeviä asioita, niin mä en kerro, onko mä ihastunut johonkin tai, tai mitään ikinä. Ja, ja niin kuin tällaista, enkä ta todellakaan ainakaan salaisuuksia, niin tota niin me pidettiin vaan hauskaa. Se eka viikko oli sellaista, että me koko ajan vaan hulluteltiin. Me keksittiin kaikki hassuihahmoja hahmoja ja bla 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 bla. Mutta sitten mä aloin näkeä seuraavalla viikolla, siis Claudiahan aloitti sen juonittelun, että hän sanoi, että kun hän oli tiputuksessa, että jos häntä ei tiputeta, niin sitten hädet sit kaikki naiset ä, tota, liittoutuu yhteen, koalitio liittoutuu yhteen ja tota, äänes, annetaan äänemme tolle Tepolle ja Kopposelle. Jorille, että kun ne on semmoisia ne vaan vetäytyy, eikä lähde mihinkään hullutteluun mukaan, joka on sitten tietysti tosi, tosi, tosi ärsyttävää tuommoisessa talossa. Että siellähän pitää pitää hauskaa, se on ihan selvä. No sitten seuraavana maanantaina, kun hän ei sitten tippunutkaan Claudia, niin hän päättikin sitten, hän pyysi mut makuuhuoneeseen ja, ja sanoi, että nyt annetaan kylläkin äänet tolle Saralle ja Anulle. Ja kuinka ollakkaan, niin eihän siitä mennyt kauaa, kun hän sitten kiskoi luokseen. Siis tämmöinen tyypillinen niin kuin koulukiusaaja, jonka pitää saada semmoinen niin kuin hovi tähän ympärille. Semmoinen jengi, niin, kuin niin täysin, täysin jotain tämmöistä esipuperteetti, ihan hirveätä muskaa. Mä sanoinkin, että Claudia Eve on aivan musta. Siis mä näin, mä näin jotenkin niin kuin sieluni silmin hänen sieluunsa, ja musta se on ihan musta. Mä sanon vaan, että kaikki, jotka menee häneltä ottaa ennustuksia, niin olkaa varovaisia. Mä en kyllä laittaisi rahani tollaseen likakaivoon. Onko Claudia muuten ikinä ennustanut sulle? Ei, luojan kiitos, eikä tule ikinä ennustamaankaan, ei todellakaan. Että sen mä tein, kun mä talosta pääsin ulos ja kävin ruokakaupassa tiistaina, niin mä nappasin Hymylehden hyllystä ja katsoin sen sivun, missä hän antaa näitä ennustuksia, niin mä vaan voinut kuin haukkoa henkeä pyöritellä hmm. päätäni. No kenen kanssa sä, sä sitten tulit parhaiten toimeen tässä talossa, että tota, ainakin Frederik, Frederikin kanssa tein näytti synkkäävän aika hyvin, kenen muiden kanssa? Joo, siis tämä on, näinhän mä just niinku toivoin, että ei tavallaan kävisi, että kun mä menen tuonne taloon, niin mä aion pitää huolen siitä, että mä hassuttelen, pidän hauskaa tyttöjen kanssa. Mutta jälleen kerran mä jouduin näkemään sen, että tytöt jostain syystä li, li lyöttäytyy yhteen ja rupeaa nuolemaan ja, ja niin kuin kehumaan poikia. Ja, ja sit, sitten niin kuin mä saan semmoiset järjettömät katseet ja, ja, ja nonsoleeraukset ja ilkeät sanat ja puheet ja nämä vääntelyt ja kaikki tällaiset osakseni. Ja pojille ollaan ihan silleen, jari, ja, niin, ja näin. Niin, mä en tiedä, niin mä vaan niin kuin huomasin jälleen kerran, että poikien kanssa oli erittäin hauska jutella. Mä tiesin heti, että Teppoa voi puristella pyllystä, se tykkää siitä, että se tajuu, että se on kiusaamista. Jorille sitä ei voi tehdä, Jorja pitää kiusaa toisella lailla. Frederikin kanssa, jos sille heitti minkä tahansa täkyn, et, niin kuin politiikasta tai viihdemaailmasta tai, tai, tai sijo, rahan sijoittamisesta tai muut, niin se tarttuu siihen välittömästi. Eli mä näin pojista heti, miten niiden kanssa toimitaan ja miten on kivaa. Ja sitten mä huomasin, kun mä kävin maanantain siellä talollakin, ja sitten mä sain koodit, että 247, niin pojat on tosi hiljaisia. Ne ei ole yhtään sellaisia kuin ne oli silloin, kun mä olin talossa. Hmm. Eli sua varmaan kaivataan sinne. Mä, mä oon näkevinäni sen. Mä oon todella näkevinäni, että ne ei jaksa enää edes keskenään keskustella. Hmm. No ne haahuilee siellä vaan. Harmittiko sua se, että sä, sut häädettiin BP-talosta kahden viikon päästä siitä, kun se alkoi, että tosiaan tämä julkis BP kestää yhteensä kuusi viikkoa, niin kaksi viikkoa kerkesi tulee talossa, niin kuinka paljon se harmitti? Mua harmittaa ihan hirveästi. Mua ei enää harmita niin paljon, koska kotona on ihanaa. Musta on niin ihana olla mun poikien kanssa ja musta on ihana olla kotona ja hoitaa omia asioita ja olla omien ystävien ympäröimänä. Mutta tota, mut täytyy myöntää, että et, et se, et miksi mä olin niin niin oli myöskin sitä, että mä en olisi halunnut lähteä sieltä. Et, et, mä olin just niin kuin päässyt siihen imuun, että et mulla oli hauskaa, meillä oli perjantai niin hauska päivä, että mä en ole pitkää aikaa bilettänyt noin, että mä olisin nauranut koko päivän. Mm. Ja mä olin vielä lopuksi ihan silleen, että älkää menkö nukkumaan, valvotaan kaikki. Mm. niin, tota, ja lauantaina oli ollut kivaa ja näin että, et, ei missään nimessä. Ja sitten mä ajattelin vielä sunnuntainakin, että kun mä aloin näkeä taas niitä Claudian ja, ja Johanna niin naaman niin mä ajattelin, että tämäkin on niin mielenkiintoista, että mihin tämä menee, että, että, niin kuin, että, älä, älä Please, korkea voima, pistä mua ulos täältä. No BB-maailmassa niin nähtiin ehkä koko Suomen suosituin taulu, nimittäin Andy McCoy maalasi tämän taulun ennen kuin lähti sieltä ja sitten se sotkettiin, niin miten, miten te siellä talossa su suhtauduitte tähän, miten sä siellä että Andy McCoy, niin talon ehdottoman kuninkaan, niin kuin tämmöinen luomus sotketaan ja sieltä varmaan niin kuin myös tunnelmakin pilantui aika lailla. Siis olihan se ihan järjetöntä, luojan kiitos, mä en ollut siellä paikalla, mä olin korvatulpat korviin, sitten kun mä niin Herään johonkin tietenkin, kun seillähän oli ihan järjetön meteli. Johonkin mä sitten mä katson, niin kuin, mikä tää tunnelma on, että kyllä mä niin aistin heti, että sitten mä otin korvatulvat pois korvista ja sen jälkeen mulla referoitiin koko tilanne. Onneksi missasin maisin siis järkyttynyt niin, että mä en tiedä, mun sydän olisi varmaan heittänyt volttia väärinpäin. Tota, eihän noin voi tehdä. Sitten mä en ymmärrä vielä sitä, että et kun sitä sit tilannetta ruvettiin purkamaan, niin ensimmäiseksi Claudia sanoi, että täällä toivottiin, että tätä asiaa ei enää käsitellä. Sitten mä sanoin Claudielle, että ethän sä voi noin sanoa. Mm. Sitä hän herättää myös kaikista tunteita, ja kyllä ka kaikilla on oikeus puhua niistä tunteista. Että sä voi sanoa, että täällä on toivottu noin, koska se ei ole totta. Tästä asiasta puhutaan. Ja sitten tota Anu rupesi selittämään, että mä en, minä en ymm, mä en ymmärrä teitä, kun te nuolette. Andy ei ole mitään. Andy, Andy oli virossa. Minä, minä, minua säälitti, hävetti hän. Andy hävetti minua. Sanoko tosissaan? Sano, että Andy ei ole mitään. Et Andy oli ollut jossain Leni Kravitsin konsertissa tai jotain ja, ja, ja tota, oli ollut kuulemma nurkassa ja kukaan ei ollut kiinnittänyt hänen huomiot. Mä laitan, mitä? Joo, ja, ja sitten se työ, työ, ei ollut mitään. Työ ei ollut mitään. Semmoinen vesivärityö, jos siihen nyt menee pistää pari, pari tota noin, niin sormenjälkeä, niin mitä se on? Sitten mä ihan silleen, että se on ihan samantekevää. Oliko se vesivärityö, lyijyvärikynätyö, mikä? Vaikka kuulakärki kynällä piirretty työ. Hei, siinä oli niin paljon hyvää tahtoa ja se oli ändin päivä. Mm. Ethän sä voi mennä niin kuin, ensinnäkin oli akryylimaaleilla maalattu taulu, että se ei edes ollut mikään vesivärityö. Niin. Mutta niinku, mikä näillä aikuisilla ihmisillä, hänkin on yli 50-vuotias. Hän ei kestä kantaa syyllisyyttä eikä häpeä, vaan se on aina toisen syy. No mutta miten muuten kävi siinä, näittekö tämän tilanteen, kun Andy sitten poistettiin talosta, nimittäin silloinhan kamerat suljettiin 20 minuutin ajaksi, niin mitä silloin oikein tapahtui? Niin vetikö Andy jotain lättyä silloin? Niin vetikö Andy jotain lättyä silloin? Mm. Ol, ol, nuk nukkumassa silloin? Joo, mä olin, mä olin silloin nukkumassa. Mä en, mä en, nähnyt ollenkaan. Mä en nähnyt ollenkaan, että mä kuulin tällaista. Mä en tiedä, onko tämä totta, koska mä en nähnyt, mutta mä kuulin, että käsiraudoissa. Ja tota, hän potkas, potkas tota, kengällä, kengällä, oven, oven reijän. Mm. Ja tuuppi anua. Tällaista mä oon kuullut, mutta mä en, ole onne en onneksi nähnyt okay. mitään. No, niin... Enkä myöskään nähnyt tätä, tätä, Mariannen ja Tepon välikohtausta. Mm. Säästyin siltäkin. Tämä on Kato Radio. Oletko päässyt muuten katsomaan näitä BB-jaksoja jälkikäteen? Oletko kattonut yhtään jaksoja? Ei, ei, en ole ehtinyt. Mulla, on, mulla sain kyllä kaikki tunnukset ja muuta ja, ja, ja on kyllä käynyt katsomassa tota, mm, suoraa livelähetystä ja sitten nämä koosteet, nämä tunnin pläjäykset. Ja sitten tietysti lukenut mun Facebook, Facebook-viestejä inboxista ja seinältä ja niin poispäin. Ja tota, Ihanaa, miten paljon mä oon saanut niin kuin, ihailevia, kannustavia, kiittäviä viestejä. Ja, ja, ja sitten sellaisia viestejä, että kun itähän ei tiedä, mitä täällä, täällä tota, ulkomaailmassa on niin kuin, näytetty ja mistä puhutaan, ehkä hyvä niin. <laughs> Mutta tota, mm. mut et se, että, että et, et, et kuinka moni on ottanut mun yhteyttä, jotka on katsonut 247 ja sanovat, että A, täysin erilainen kuva tulee minusta niiden tuntien koosteiden perusteella mm. kuin sen, että katsoista 247. Että se oli kiva kuulla. Tämä oli mun yksi yksi niinku johtotähteni suostua tähän ohjelmaan, että ihmiset näkis, millainen mä oikeasti olen. Mm. Että, tota, että, A, mä en, mä en tota juo, B. Mä juhlin ja pidän hauskaa. C. Mä en ole koskaan ilkeä, en riko omaisuutta. Niin kuin esimerkiksi täytyy sanoa tuosta Anustakin, että, että Anusta ja Klaudiasta ja Johannasta, että kun he joivat, no tietysti toi on vähän erikoinen toi, toi, toi tilakin, mutta että niistähän tuli ihan, ihan käsittämättömiä. Että et, tota, et siinä oli syy, miksi mä en pystynyt mä en jaksanut jäädä. Sitten jankattiin ja jankattiin tiettyjä asioita. Mutta tarkoitan vaan tällä nyt sitä, että mä en koskaan riko omaisuutta, en tärvele sitä, en riisuudu alasti, vaikka Claudia tällaista siellä tota, huusi, joka oli siis ihan pöyristyttävää kakkaa, täyttä valhetta. Niin, niin se, että Anu repi Aleksin paidan siellä viinipäissään. Ja sitten vaan selitti sitä, kuinka heillä Tallinnassa aina tehdään homo, homo, bileissä näin. Kello 12, niin aina kaikkien homojen paidat revitään. Mä olen miten sä teet näistä bileistä homobileet, jos täällä on yksi ainoa homo? Ja meitä on yhdeksän muuta niin miten sä teet näistä bileistä homobileet? Että mm. kyllähän toi tuli nyt ihan puskista, että ei kai nyt kenenkään paitaa saa repiä. Ja Claudia ja Johanna, se oli hauska juttu, kyllä, jo, kyllä paidan saa repiä, ei kai kukaan ota tota noin, parasta paitaa. Aleks siis Alex oli vaan silleen, että se oli mun lempipaita. Mm. Ei voi ottaa lempipaitaa tänne taloon. Mä en, mä en käsitä, mä oon niin eri autopituudella kuin nuo ihmiset, että et mun mielestä nimenomaan tommoseen, kun sä joudut tuolla eristyksiä infotyhjyyteen, niin tota, pakkohan sun on ottaa. Lempipaita on ihan ykkösjuttu tuommoisesta mm. Joo. Mitä sä Susanna luulet, että ketä nyt voittaa ton BB? Silloin kun BB alkoi, niin kaikki oli tietenkin, että Andy voittaa tai Frederik voittaa, mutta mitä sä luulet, että ketä, ketä nyt voittaa? Ketä nyt on se ennakkosuosikki? Äh, tota, ennakkosuosikki voittaa... Siis mähän toivon, että Teppo voittaisi, koska Tepolla on... Äh, Safina niminen seitsemän kuukautta pieni vauvatyttö kotona. Ja he ovat ilmeisesti nyt muuttaneet Suvin kanssa uudestaan yhteen ja, ja, ja niin kuin rakentavat sitä perhettä. Niin mä toivon, että se raha menisi heille. Ja sitten tota, mutta, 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 nyt onkin paha paikka. Mä en oikein tiedä. Mä, siellä on sitten sellaisia ihmisiä, jotka ei, niin kuin Alex ilmeisesti, ei ärsytä. Ihmi kanssakilpailijoita eikä Sara. Se saattaa olla joku heistä. Ja sitten kun tuli tämä uusi Annemaria, niin tota, Annemarikin saattaa voittaa, koska hänellä on niinku tavallaan kahden viikon etumatka. Hän pääsi katsomaan turvallisesti kotisohvaltaan meitä ja tätä menoa ja tuli siis niinku voimien tunnossaan tonne taloon. Eli hyvin mahdollista, että hän jaksaa paremmin kuin muut siellä. M mitä luulet, olisiko Kopponen? olisiko sillä mahdollisuudet voittaa. Koska sehän on nyt, ainakin mitä me ollaan vähän tota sosiaalista mediaa katsottu, niin Koppona on niinku aika voittanut sydämet puolellensa. Että no oisko siinä? Si joo, siinä tapauksessa hyvin mahdollista. Niin, mutta mitä sä luulet, että voisiko Sara Sieppi viedä voiton, koska moni on puhunut siitä, että hän on tosi hiljainen talossa, niin mitä sä luulet, että kuitenkin Sara ei puhu oikeastaan kenestäkään pahaa selän takana, eikö niin? No, valitettavasti puhuu. Ai hänkin puhuu, vaikka mm. hänestä on annettu vähän semmoinen kuva, mm. että ei puhuisi mitään pahaa, mutta hänkin siis puhuu. Kyllä. M Millä perustelet tämän? Ai, että hän puhuu. Niin, o <tuken> koska mä kuul on kuullut sen, ei okay, saa sitä Okei, okay, mutta se on leikattu sitten vaan pääohjelmista pois. Se on ilmeisesti pois. leikattu ja pääohjelmista pois. Eli tehty vähän niin kuin semmoinen kuva, että hän ei puhuisi mitään pahaa, mutta sitten todellisuudessa, puhuu. Todellisuudessa puhuu, puhuu kyllä. Ei, yksi juttu, mikä pitää kysyä, että luuleeko sä, että niinku, olisiko nämä niinku Andy ja esim. Frederick, niin olisiko saanut jotain palkkaa tuosta BB-stä? Tiedätkö, sait sä palkkaa siitä, että sä osallistuit BB? hän no on niitä sopimus, sopimusasioita, niistä ei saa kertoa. Niin, mutta Frederik niin. Frederick ainakin lehdessä kertoo, että hän ei ole saanut rahaa, joten Mun mielestä se on vähän erikoinen juttu, mutta siitä ei varmaan saa sen enempää mm. sitten puhua, että tuotanto kieltää On no, Pakko yrittää, pakko kysyä kuitenkin. <sum> Kyllä, ehdottomasti. <sum> mutta mitä Susanna, jos mietit koko BPtä kokemuksena, niin äh, nyt kun tiedät, että mitä siellä tapahtui sun talossa ollut aikana, niin haluaisit säättää sen kokonaan pois, että et mukavaa? lähtenyt mukaan. Vai oliko tämä kuitenkin mahtava hetki sun elämässä, se, että pääsit sinne taloon ja näit, että millaista se elämä siellä on? Joo, mä en tiedä, oliko toi niinku mahtava hetki mun elämässä, niin. mutta se oli todellakin kasvattava ja silmiä avaava. Ja semmoinen, mitä, mitä mä en missään muussa olosuhteessa pääsisi katsomaan, niin, niin oli just tämä, että mun vaistot toimii. Että nehän oli niinku Claudian suhteen, Johannan suhteen, Anun... Niinku, et mulle tuli semmoisia vaistoja, niin sanottuja intuitioita, jotka intuitiohan on, on kai sitä, että sä näet silmänräpäyksessä jonkun makromikroilmeen ja, ja, ja se paljastaa ajatukset ja, ja tota noin, niin sen, sen fiiliksen kautta kautta tota ehkä huonon oman tunnonkin tai jotain tämmöistä näin ihmisestä. Ja sen kun havaitset, niin se on intuitio. Sä et pysty sitä järjellä selittämään, mutta sä saat siitä se tärkeän viestin itsellesi. Näihin luottaminen on äärimmäisen tärkeää, että mä en enää sivuta niitä, koska mä oon kanssa vähän sellainen, että mä rupean sitten helposti ajattelemaan, että nyt mä oon paranoidinen, että nyt mä niinku vaan kuvittelen tällaista, että, että mun huono itsetunto kehittää tällaisia mustia ajatuksia, tai että tota, tai nyt mä tulkitsen jotain tilannetta väärin, että kun, kun ihminen rupeaa tulkitsemaan tilanteita, niin siinä on 9,9 prosenttia mahdollisuus tulkita se väärin. Mm. Niin, tota, niin, nyt mun täytyy myöntää, että mä voin kunnioittaa myös niitä omia tulkintoja ja mitä mä oon nähnyt ja kokenut. Että toi oli sellainen, vaikka se kesti vaan ton kaksi viikkoa, niin toi oli semmoinen niinku psykologi, psykologisosiaalinen tämmöinen niinku testi. Tämä on Kato Radio. Kiitoksia sulle nyt tästä näin. Ja... Kiitoksia teille. Täällä oli taas tosi hauska olla.